Tota nena. Jo, tessa, voitaisiin vielä tuota, niitä mielenkiintoisen keskustelevan päivän päätteeksi ihan käydä vaan lyhyttä loppulaskeutumaa, eli että minkälaisen vapaamuotoisen sitten vähän pohdiskella sitä, että mitä tästä päivästä jäi mieleen, mitkä asiat tai teemat nousi erityisesti esille omassa mielessä ja mitä tavallaan vie kotiinsa. Ja sana on vapaa ja erityisesti olisi kiva kuulla vielä niitäkin ääniä, jotka ei vielä ole päässeet esille. Olkaa hyvä. Kuka haluaa sanoa? Rohkeasti vaan siitä. Hyvä. Raija Harjukivinen ja Keski-Suomesta. Ehkä päällimmäisenä mulle jäi mieleen se semmoinen vanha ajatus, joka eli niin kuin edelleen tänä päivänä näissä keskusteluissa, niin on se, että on minun pussi ja sinun pussi ja niistä ei sitten niin kuin siirrellä niitä rahoja pussista toiseen, mikä taas sitten sotii tätä niin kuin Lapen muutosohjelmankin ajattelua, että nähtäisiin kokonaisvaltaisesti näitä palveluja. Ja sitä vaan jää miettimään, että miten niin kuin tähän ongelmaan voitaisiin jotenkin löytää sitä ratkaisua. Löytyykö se näiden liikennevalojen kautta kenties, että opitaan ymmärtämään, että tässä pussissa tapahtuvat muutokset vaikuttaa tuohon toiseen pussiin. Ja että joskus voitaisiin sitten ajatella niin kuin pitemmälläkin tähtäimellä, että nyt jos sitten tästä toisesta pussista vaikka se niin kuin kaventaa sitä muutamaksi vuodeksi, niin sinne ehkä voisi sitten syntyä sitä tuottoa sen toisen pussin niin kuin säästön kautta. Joo, mulla olisi vähän jatkokysymys, että onko se niin kuin, tai parikin tuli mieleen, että tuntuuko susta siltä, että nämä nyt esitetyt mallit ei ihan riitä siihen tähän yhteisen pussin näkökulmaan ja mitä sitten voisi tehdä tai pitäisi tehdä jatkossa? No mä luulen, että tämä tämmöinen niinku asioiden palastelu ja nämä värivalot niin varmaan auttaa sitä asiaa, mutta ei ne kyllä riitä. Et jos me mietitään just tätä aikuisten palveluja ja kuinka niinku lapset hyötyy sitten esimerkiksi siellä aikuisten palveluissa tehdyissä toimenpiteistä, niin nehän näkyy sitten siellä erillisessä pussissa siellä lasten pussin puolella. Ja nyt kun meillä ei vielä ole sitä semmoista tavallaan niin kuin isoa yhteistä pussia, josta niin kuin sitten tarvelähtöisesti ajateltaisiin ja niin kuin just nimenomaan tämän niin kuin lapsen tarpeiden kautta ja siinä lapsen prosessissa, mistä me nyt ollaan tänäänkin puhuttu, tai perheen prosessissa. Joo, kiitoksia. Sitten sieltä. Joo, varmaan olen ollut jo äänessäkin ihan tarpeeksi, mutta tuli vielä mieleen, että silloin aikanaan kun tehtiin tätä ajatusta, että väritettiin nämä meidän tuotteet siinä tiltumallissa, niin siinä oli itse asiassa tavoitteena myös se, mitä äsken ehkä unohin sanoa, että tavallaan siinä kaupungin sisäisessä tilausmaailmassa, mitä silloin elettiin, niin oltaisiin ehkä tilattukin ne tuotteet ikään kuin näillä tarvetasoilla. Että sitä pohdittiin, että oli niin kuin palvelusopimusuudistus, kun meillä oli tämmöiset perinteiset palvelusopimukset, että varhaiskasvatus, esiopetus, perusopetus ja neuvola- ja terveydenhuolto ja psykososiaalisen tuen sopimus ja näin poispäin, niin sitten oli semmoinen tavoite, että näitä pitää uudistaa, kun tämä on tämmöiset hyvin ammattikuntakeskeiset palvelusopimukset oli, niin sitten oli montakin tapaa lähteä tarkastelemaan. Ensin mietittiin, että olisiko pienten lasten palvelujen sopimus ja keski-ikäisten lasten sopimus ja vanhempien nuoriston sopimus, mutta sitten löydettiin tämä tarveajattelu ja sitten tämä värivaloajattelu ja sitten oli ajatus siitä, että jos olisikin, ja jos tällainen tapa niin kuin tulisi tavallaan siihen kokonaisuuden hahmottamiseen sitten just tässä, että miten se vaikuttaa, niin silloinhan se saattaisi olla sen järjestäjänkin työkalu, että se palvelupaketin sisällä ikään kuin katsotaan, että no mitäs nämä ihan kuin vihreät palvelut tai keltaiset palvelut, miten nämä elää ja kuinka paljon näihin rahaa menee, ja se olisi niin kuin vähän sen tilauksen tai siis sen järjestämisen työkalukin, niin sehän on, että semmoistakin ajattelua voisi tässä harrastaa vähän niin kuin sä sanoit, niin jatkona sinne. Niin, tuossa sun puheenvuorosta tuli sekin mieleen, että varmaan voisi tuon haasteen muotoilla silläkin tavalla, että miten opittaisiin tunnistamaan ja tunnustamaan se yhteisen pussin hyväksi tehty työ tässä systeemissä.
Eli se, että jos se niin kuin rahassa mitattava tulos tulee verkoston toisessa solmussa, eikä siinä omalla tulospaikalla, niin tämän näkyväksi tekeminen varmaan olisi aika iso asia. Joo, muita. Sitten. Niin. Niin, siellä oli hyvä. Joo, Marjakas, että jos tavallaan nyt kootaan niitä semmoisia, että missä asioissa pitäisi vielä tehdä töitä, niin tässä tuli aika monta kertaa se kolmannen sektorin järjestöjen ja sitten toisaalta niin kuin seurakuntien panostukset, että miten ne saadaan näkyviksi tässä yhteisen pussin kokonaisuudessa, että tulee tavallaan niin kuin vielä lisää sitä vaikeusastetta. Mutta varmaan siihenkin keinoja löytyy, jos lähdetään hakemaan. Mutta se on myöskin kyse semmoisesta toimintakulttuurisesta asiasta, että se täytyy myös niinku niiden maakunnan päättäjien ja myöskin talouden suunnittelijoiden niinku tiedostaa ja tunnistaa tärkeäksi se työ, mitä järjestöissä ja seurakunnissa tehdään, että se ehkä ei olekaan niinku pelkästään semmoinen niinku tekninen kysymys, vaan myöskin se niinku ison kokonaisuuden hallinta kysymys kaiken kaikkiaan. Niin, joo, no Paulallakin on jo hoto, mutta mä varastin tämän mikin. Niin, eikö mä ajattelen sitä, että se siinä mielessä se on varmasti se alueen, maakunnan tai tämmöisen niin kuin yhteiskunnallisen roolin kysymys, että se näkee oikeasti sen niin kuin jotenkin itsensä keskeisenä toimijana sitten kokonaisvoimavaran kehittämisen näkökulmasta. Että silloin sillä on niinku intressi niinku siihen saada se kaikki, oli se sitten yksityinen kolmas sektori tai mikä tahansa niinku näkyviin. Eikö niin? Että jotenkin se, musta sitä keskustelua varmasti joudutaan käymään. Nyt tässä ei ole puhuttu näistä ympäristöasioista, mutta sillä tavalla, että jos ajatellaan, että miten terveyttä ja hyvinvointia edistävä työ, miten sitä kehitetään, siitä on kysymys. Eli onhan se esimerkiksi arkkitehtuuri, asemakaavat, että vaikka ihmiset pitäisi saada liikkumaan enemmän. Itse asun haja-alueella ja meillä oli se ongelma, että kun lapset haettiin kotiportilta ja vietiin kouluun, me ehdotettiin, että voitaisiinko heidät ottaa kilometrin päästä kyytiä, että heidän nyt olisi pakko liikkua siihen, niin se ei käynyt. No niin, muita näkökulmia, jatketaan kierroksia. Vapaaehtoisia, tai, mutta määrätä ei, et kuitenkaan. Joo. Ja täällä oli sellainen sanonta jollakin, että indikaattorit eläväksi. Musta se oli hirveän hyvin sanottu. Mä en tiedä, mä ainakin jään pohtimaan sitä. Eli semmoisena konkreettina haasteena. Tuntuu, että siinä oli takana enemmänkin, että hyvä huokaus. No joo. No niin, onko tämä nyt tulkittavissa niin, että sanainen arkkumme on nyt ehtynyt tältä erää? Minusta tämä on ollut tosi hieno päivä ja hyvin paljon rikastuttanut tätä ainakin mun käsityksen mukaan tämän teeman käsittelyä. Ja itse ajattelen, että tämä tietotuotantotieto, mikä tässä nyt on keskeiseksi niin kuin kehittämisen kohteeksi nähty ja tämän tyyppinen, niin se varmasti vaatii edelleenkin rikastumista. Mutta mä ajattelin jotenkin niin, että meillä on kolme tietolajia, että on olemassa kvantitatiivinen, kvalitatiivinen ja sitten tämmöinen sosiaalinen tietäminen, niin eli tässä nyt on, tämä painotus on ehkä enemmän tässä kvantitatiivisessa tällä hetkellä, mutta mä luulen, että sitä laadullistakin on jo tässä kaivattu aika monessakin puheenvuorossa. Ja sitten sen semmoisen tulkinta tiedosta kaikesta tulee tietoa ja toimintaa ohjaava tekijä vasta sitten yhteisen keskustelun kautta ja yhteisen dialogin kautta, niin niillä alueilla varmasti vielä tullaan menemään sitten eteenpäin jatkossa.
No mä voin sanoa vaan. Ihan vaan tässä käynnissä kokoavana kommenttina myös, että mitä kaikkea tästä keskustelusta on nyt jäänyt käteen, niin tietysti hirveän paljon, ja kun niitä korkeuksia on ollut, niin monenlaisia, mistä asioita on tarkasteltu, mutta ainakin se, että se yhteistyön tarve on valtavan suuri, ja jos ajatellaan vaikkapa nyt sitä yksi keskeinen asia, että miten ne panostusten vaikuttavuuksia, millä me seurataan muun muassa sitä, mikä tämän taustalla nyt oli, että miten nämä lasten sosiaaliset, taloudelliset, sivistykselliset oikeudet toteutuu, ja miten siihen ollaan saatu evästystä myös tuolta lapsen oikeuksien komitealta, että talousarvioissakin täytyisi erityisesti sitä lapsen etua tarkastella. Eli sillä lailla tähän asiaan sitten kytkeytyy se, mitä viimeksi puhuttiin ja puitiin, niin, ja mikä on täälläkin tänään noussut, niin tämä lapsivaikutusten arviointi. Että nämä on niin kuin käsi kädessä kulkevia, että mitä ne on ne lapsiin kohdistuvat vaikutukset, ja kuka ja ketkä niitä arvioi ja mitä tietoa käytetään. Ja sitten se tarve tavallaan siitä, että mikä on tullut, että näitä tietoja pitää koota ja jakaa muun muassa, niin se on ainakin sellainen asia, mitä pystytään nyt tässä LAPE-hankkeessa, jos nyt ajatellaan tätäkin toimintakulttuurin muutoksen kokonaisuutta, missä nyt ikään kuin tässä askarellaan, niin voin olla sitä edistämässä ja voidaan miettiä sitä näissä verkostoissa ja sitä, että miten me kootaan joka tapauksessa niitä kokemuksia, mitä nyt tulee niistä muun muassa näistä tämän kevään piloteista. Ja miettimässä niitä, että miten me voitaisiin jatkokehittää ja miten me voidaan käydä sitä yhteistä dialogia. Eli siis tavallaan omalta osalta myös niin kuin ehkä siellä ylätasolla pohtimassa niitä tulkintatiloja. Että se olisi se, mitä jäisi tästä itselle päällimmäisenä mieleen. Tämä on hirveän mielenkiintoista olla käymässä tässä, kun mulle tämä edusti kasteen jatkumoa. Mä sain vahvistukset, kyllä tämä onkin jatkumo kasteelle, koska mä muistelin sitä, että mitä hienoa oli kasteessa. Mä olen yhden kunnan osalta sitä päässyt seuraamaan. Ja hienoa oli musta se, että se nosti näitä sen kunnan lasten ja nuorten hyvinvointiin liittyviä huolia ja toi keskustelu yleisesti. Eli tavallaan ylitettiin siinä, niin kuin oli oikeat asiat käsillä. Mutta se, mikä siinä ei vielä toiminut, en tiedä toimi kuin muualla, mutta siinä kunnassa, että sit kun toimenpiteitä suunniteltiin, niin ne oli niin kuin siiloissa sisällä sektorikohtaisesti vielä, oli niin kuin se työjako. Ja nyt näyttää siltä, että tässä se on lähtökohtaisesti ylitetty ja lähtö kehittää siihen, että tämä hyvin vie sitä viestikapulaa eteenpäin. Ja nyt sitten miten mä kuvittelin, jos mun pitäisi ennustaa, mitä tässä tapahtuu seuraavaksi, niin huonoin skenaario on se, että todetaan, että tehtiinpäs hienoja asioita tässäkin hankkeessa ja sitten taas hanke loppuu ja muistellaan joskus, että oli ne hyviä, että oli kivoja keskusteluja. Mutta parasta olisi tietysti se, että tämä hanke niin kuin voisi asemoida itsensä tämmöiseen pitempään kulttuuriseen muutosprosessiin. Tässä on hirveä, joka tapauksessa voi puhua kulttuurisesta muutoksesta, joka ei tarkoita vaan, että ei ole vaan asennemuutosta, ei ole vaan tämä Excel-taso ja tämä työkalumuutos, vaan se on se kokonaisuus. Eli meitähän ohjaa ne työkalut, mitä me käytetään, ja me ohjataan niitä työkaluja. Ja sitten näin suurena haasteena ja voimavarana myöskin tässä sen sosiaalisen innovaation, mitä tämä tuottaa ja mitä tarvitaan. Eli ne ihmiset oppivat dialogia käymään keskenään, joiden yhteisestä dialogista voi syntyä se uusi kokonaisuus ja se idea ja se käsitys. Eli voi käydä, ei, ihan huonosti ei voi käydä, että tämä on ollut voimaannuttavaa ja ideoiva varmasti, mutta jos oikein hyvin käy, niin 100 vuoden päästä todetaan, että tässä oli semmoinen 30 vuoden rupeama, jossa merkittävä oli tämä LAPE-hanke tässä hankkeessa. Että kiitoksia, tämä oli hauska päivä. Joo, Kansa-Maria. Joo, kiitos. Maria-Kaisa Aula LAPE-ohjausryhmästä, niin kun puhuit justiin noista hankkeista, niin ehkä siihen sillä ei hyvä tarttua, että kun aina sitten joku hönkäsee, että no taasko tässä on uusi LAPE-hanke, että eikö niitä hankkeita ole jo ollut niin ihan riittämiin, niin ehkä sillä niin kuin korostaisin sitä, että me oikeastaan, niin kuin, jos ajatellaan täällä, että missä on tätä filosofiaa ideoitu, niin se hanke on oikeastaan vähän niin kuin väärä sana. Että tämä on oikeastaan enemmän niin kuin reformi ja tämmöinen uudistusohje. Se muutosohjelma on niin kuin tälle parempi kuvaus. Ja sitten kun tämä sillä tavalla osuu niin hyvään saumaan, koska nyt just se maakunnat on nyt niin kuin työn alla.
ja jokaisessa maakunnassa nyt heinäkuussa tienoilla aloittaa se väliaikaishallinto. Ja me ollaan tässä lasten perheiden palveluissa tietyllä tavalla aika hyvin kuitenkin etunojassa niin kuin menossa siihen, että pystytään niin kuin vaikuttamaan siihen, että minkälainen siitä meidän maakunnasta tulee. Ja niin kuin, vaan olemaan koko ajan niin kuin mukana siinä muutoksessa, jolloin se mahdollisuus siihen hyvään skenaarioon, mitä kuvasit, on olennaisesti parempi kuin vaikka jossain kastehankkeessa, koska nyt ne rakenteet joka tapauksessa muuttuu. Ja meillä on niin kuin mahdollisuus tarjota näitä hyviä eväitä, että ne muuttuu ja asettuu paikalleen justiinsa siihen asentoon, mitä tässä Lapessa on ajateltu. Ja sillä oliko se just toi, eikö Tuijahan se sano, että se oli Tuija oli toista päivää Päijät-Hämeen hankepäällikkönä. Niin sä sanoit, että tämä on sillä lailla helppo, että tämä on, te sä sanoit, että tämä on vähän niin kuin aika tervejärkinen, että ei tarvitse niin kuin hirveästi perustella, että tämä olisi ihan viisasta niin kuin laittaa ne pussit yhteen ja niin kuin katsoa kokonaisuutena, että kasteet ja monet muut hankkeet on jo kypsyttäneet sitä, niitä korvien välejä jo aika paljon, että oikeasti, että nyt täytyy ryhtyä toimiin eikä vaan niin kuin odottaa, että mikä on meidän seuraava hanke. Joo, onko vielä muita ajatuksia, jotka virjeissä kielen päällä? Joo, no ehkäpä nyt voimme päättää. Ja omalta osaltani kiitän keskustelusta ja tämä tosi mielenkiintoinen päivä on. Kiitoksia. Joo, kiitoksia.